Ja box. Ja jää. Ja... Tässä vittu pelimuodossa ei saa ikin hiili, vittu. Vuorovaikutus ja voima. Mä luen tässä koko ajan! Mikä on tilanne? Raksat loppu. Mä voin droppaa sulle 500. Saat lukemaan täältä näin. En mä tarvi. Mä voitan tämän ilman. Siinä on ainakin yksi. No se kuolas vai? Ei! Mä en tiedä mitä hitosta. Tätä näin on aika lopia. Mä voin antaa sulle metkikin. Ai mörkälä! Ai! Kuinka on siinä? Hyi helvetti, mä en osunut. Mä en oo lähelläkään sua. Ketä toi oli? Lopeta jo vitun neekä. Jääs. Tästä kää laittaa täällä. Taisi kyllä meinaa aivan. Mitä mä en oo? Voittaa sen. Samoin pekillä. Tämä tulee vittu raidasta vitun kohti ja onko se vitun päähän reijä. Vitun vitun paskalaturi se vitun persereijäs. VV2 Classic. Mitä vittua? Vittua tapaista paskalakaa! Miks vittu mulla 500 pingiä? Vittu leki tosi pumppaa vähän väliin, kun nyt on 38. Ja hetkisesti oli 500. Vittu mä vihaan tota portaalia! Lähde vittua siitä! No, me jätkä. No niin, toikin oli, toi oli kaarresein. Aha, keskellä miltä tuntuu. Sattuu tommonen, ei se oo. Heistaa ruodurein. Joo. Ei, kaarse. Ja jää. Koira, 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 koira. Jumalauta mikä vittu vie vitun paska.